Morjensta vaan kaikille ja tervetuloa uuden lentostori pariin. Ja tällä videolla käsitellään tämmönen mun yhden seuraajan esittämä kysymys, joka tuli tuolla Instagramin puolella, että miten me lentäjät tutustutaan lentokenttiin, minne me ollaan menossa, onko meillä jotain tämmöistä materiaalia, ilmakarttoja ja sun muita, niin käydäänpä tämä erittäin hyvä kysymys nyt tällä videolla läpi. Mennään asiaan. Eli kun me lennetään tuolla pitkin Eurooppaa, pitkin maailmaa, niin lentokenttiähän on lukuisia, lukuisia, lukuisia ja me operoidaan vain pienelle osalle niistä. Varsinkin uran alkuvaiheessa, kun tuore lente alkaa lentämään niin sanottuja linjalentoja, eli tuota matkustajaliikennettä, niin siinä lentään kouluttajakapteenin kanssa useita kymmeniä lentoja. Ja siihen pakettiin kuuluu myös se, että tämä uusi perämies niin tutustuu niihin lentokenttiin jo etukäteen että minne ollaan menossa ja luonnollisesti se on hyvin mielenkiintoista. Itselläkin ei, ei ollut yhtään motivaatio-ongelmia tutustua useisiin lentokenttiin, kun kaikki on uutta ja on päässyt siihen työhön, mitä haluaa tehdä. Niin lentoyhtiöillä on olemassa niin useita eri vaihtoehtoja, miten lentokenttiin tutustutaan. Käytännössä lentoyhtiöillä kaikilla on neljä tämmöistä operations manual osiota, lyhenne ammattikielellä on OM, on OMA, B, C ja D. Niin tämä OMC nimenomaan ottaa kantaa sitten lentokenttiin, mihin kyseinen lentoyhtiö operoi. Eli meillä on olemassa iso manuaali, nykypäivänä se on äh, käytännössä niin iPadilla tai jollakin tabletilla tai tietokoneella, pilvessä missä ikinä, äh, kun aikaisemmin se vuosia sitten on ollut tämmöinen paperiversio, niin nyt minullakin on omalla iPadilla manuaaleista, niin muun mm. muassa tämä OMC saatavilla. Ja siinä on listattu kaikki lentokentät, minne mun yhtiö operoi, kaikki kentät, minne saadaan mennä, myöskin semmoset kentät on nimetty, minne me ei saada mennä, eli käytännössä Eurooppa on meidän se leikkikenttä, niin Euroopan kaikki lentopaikat on sinne laitettu ja jotkut paikat on ilmoitettu siellä, että ei ole hyväksytty City Jetillä. Kun aletaan operoimaan jollekin lentopaikalle, niin lentoyhtiö tekee siihen riskianalyysin, minkälainen kiitotie, ympäristö, maasto, olosuhteet, sääilmiöt, kaikki tämmöiset, ja sitten tehdään tämmöinen niin kuin analyysi, että onko tämä lentopaikka semmoinen, minne voidaan ylipäätänsä sillä lentokalustolla, mitä tämä lentoyhtiö omaa, niin voiko sinne edes operoida ylipäätänsä. Eli jokaiselle lentopaikalle ei välttämättä aleta lentämään, riippuen vähän kalustosta, ja siitä riskianalyysistä, minkä kyseinen lentoyhtiö on sitten tehnyt. Käytännössä siis niin OMC on alkuvaiheessa uraanin tosi hyvä kaveri. Siellä on se kaikki tieto saatavilla kaikista lentopaikoista, mitä lentopojan tarvii tietää noin yleisellä tasolla, ilman lähestymiskarttoja, vaan tekstimuodossa. Ehkä joistakin hankalimmista paikoista löytyy myöskin ilmakuvia, että miltä se oikeasti näyttää. Ja luonnollisesti videoiden käyttö myöskin on mahdollista ja sitä käytetään nykypäivänä lentäjille materiaalina tutustumisessa uuteen lentopaikkaan. Mä olen tähän päässyt myöskin osallistumaan. Mä oon tehnyt lähestymisestä, laskeutumisesta, rullaamisesta ja lentoon lähdöstä videon Lontoon Citystä, joka on sisäisessä käytössä Lufthansa CityLinille lentäjien koulutuksessa ja tutustumisessa Lontoon Cityn operaatioihin. Eli tätäkin käytetään nykypäivänä. Sitten lentokentät on kategorisoitu kolmeen kategoriaan A, B ja C. A-kentät on tämmöisiä yleisiä kenttiä, missä ei ole mitään ihmeellistä, sinne voi vaan niin sanotusti mennä. B-kentät on semmoisia, että pitää lukea etukäteen tämmöinen briefing-paketti, juuri vaikka OMCstä käydä läpi. Siellä on joku erikoisuus siinä kentässä, mikä nostaa sen kategorian b eli se poikkeaa jollakin tavalla niin sanotusti normaalista. Muuttuvat sääolosuhteet, korkea maasto, lennojohdon rajoitteet, kiitotien sijainti ja esimerkiksi lähestymisjärjestelmä niin voi aiheuttaa semmoisia, että siihen pitää etukäteen tutustua ja siihen tulee vaatimus. Ja sitten on nämä C-kentät, eli käytännössä niin vain kippareiden operoimia kenttiä, joka vaatii erityiskoulutuksen. Näistä mä oon videon aikaisemmin myöskin jo tehnyt. Mainittakoon esimerkiksi Lontoon City omana suosikkina, sinne on operoinut hyvinkin paljon. siinä on omat vaatimukset ja myöskin tämmöinen niin sanottu kertauskoulutus pitää sinne tehdä, jos se ei ole pitkään aikaan käynyt Lontoon Cityssä. OMCn lisäksi niin lentoyhtiöllä on luonnollisesti varsinaiset lähestymiskartat ja ilmailukartat. Palveluntarjoajia on monia. Lido muun muassa on yksi suuri palveluntarjoaja samoin kuin Jeppeseen. Aikaisemmin Lufthansalla me käyttiin Lidon karttoja ja nyt tuolla sitietillä Jeppesenin karttoja. Käytännössä tämä tarkoittaa yllätys, yllätys sillä iPadilla, niin on kaikki kartat kyseiselle lentopaikalle, lähestymiskartat, rullauskartat ja myöskin tämmöinen tekstisivu, että minkälaisia proseduureja, vaatimuksia, paikallisia määrä, määräyksiä niin tällä kyseisellä lentokentällä on. Eli käytännössä niin ilmassa ollessa niin mä läräilen sitten tota Jeppeseenin karttoja ja tekstisivuja kyseiseltä kentältä, jos mä haluan jotakin siitä paikasta hakea. Ja moni teistä on ihmetellyt, että minkä takia mä noilla videoilla niin pläräilen sitä iPadia siinä mun vasemmalla puolella, koska se on mun työkalu ja siellä on se kaikki tieto, mitä mä tarvin, jos jotain pitää tarkastaa. Käytännön elämässä niin meillä on tämä niin sanottu OFP eli Operational Flight Plan, niin siinä on otettu myöskin kantaa että mikä on lähtökenttä, mikä on määräkenttä ja varakenttä, niin niiden perässä on tämmöinen kirjainmerkintä, joka ottaa kantaa siihen, onko se kategoria A, B vai C. Tämä on siis meidän firmassa tämmöinen käytäntö. Varmasti muilla yhtiöillä samantyyllisiä ratkaisuja. Sitten käytännön elämässä, kun lennetään ja esimerkiksi minä lennän ensimmäistä kertaa jollekin kentälle pitkään pitkään aikaan. Hyvä esimerkki oli Manchester tuossa keväällä olin käynyt siellä edellisen kerran kahdeksan vuotta sitten ja nyt uudestaan, niin kertaus ennen tuota työvuoroa alkua, että mitä siellä Manchesterissa niin kuin on, miten ne kiitotiet oli laitettu ja sitten sieltä pikkuhiljaa tuli mieleen, että ah, tämä meni tälleen. Perämiehen kanssa sinne lennettiin ja perämies oli käynyt viikkoa aikaisemmin siellä Manchesterissa, niin totta kai hän mä kysyin siltä, että miten tota, ton tietyn reittipisteen jälkeen otetaanko tutkavektoreita vai miten. Ja totta kai hän sieltä tulee tuoreesta muistista, niin kollega tietenkin kertoo omia kokemuksia. Näinhän tämä homma toimii. Kenttiä on satoja, kaikkea ei voi muistaa ja siellä on kaksi lentäjää, joten tälleen se homma toimii. Luonnollisesti, jos on sellainen tilanne, että molemmat menee ensimmäistä kertaa jollekin lentopaikalle, niin siinä tietenkin kipparin vastuu on se, että hän tutustuu sitten pikkusen tarkemmin tähän kyseiseen kenttään ja todennäköisesti myös itse lentää sinne. Ja tämä on myöskin semmoinen riskianalyysi sitten ohjaajien välillä, että nyt kun mennään ensimmäistä kertaa yhdessä tämmöisen lentopaikalle, ollaan tutustuttu tähän valmiiksi, reittipisteet, luettu materiaali ja kaikki, ja ollaan nyt ekstra hereillä, että mitä siellä niin kuin tapahtuu. Ja myöskin ei ole ollenkaan kiellettyä, että voi ottaa puhelimen kauniin sen käteen ja laittaa vaikka ryhmä WhatsApp-viestiä kollegoille, että hei, että mulle tulee ensimmäistä kertaa alikante en ole siellä käynyt, onko joku teistä käynyt, sitten sieltä joku saattaa sanoa, että joo, on käynyt kaksi viikkoa sitten, oliko mitään ihmeellistä, ei ollut, oli ehkä vaikea ymmärtää Espanjan lennonjohtoa tai jotain muuta vastaavaa. Mutta siis ihmisiä me ollaan kaikki, me kysytään neuvoa toisiltamme, kokemuksia, näkemyksiä, ja sitten myöskin manuaaleihin tutustutaan ja pureudutaan niihin. Näin tämä homma toimii hyvin yksinkertaista loppupeleissä. Tässä oikeastaan kiteytyy tämä ilmailuideologia, tämmöinen share your experience, jaetaan sitä tietoa ja kokemuksia, mitä saadaan, ja sitä kautta tämmöistä raportointikulttuuria, mitä ilmailussa on harjoitettu jo vuosikymmeniä, että jos tulee jotain ihmeellistä, jotain ihan pikkusta, niin siitä tehdään raportti, joka menee sitten lentoyhtiön, joka tekee siitä sitten tämmöisen vaikka extra infon, joka tulee sähköpostiin, että käykää lukemassa tämmöinen information leafletti, että huomioikaa vaikka lentopaikalla ja lentokentällä X, niin on tämmöisiä, juttuja. Ja varsinkin silloin, kun aletaan operoimaan täysin uuteen kohteeseen, niin sittenhän siinä tulee lentoyhtiöllä monesti niin tämmöinen infopaketti, että nyt aletaan operoimaan tämmöiselle kentälle, ottakaa tämä asia huomioon ja niin päin pois. Mutta siinäpä tämän kertaan on lentostori, muutama sanan niin lentopaikoista miten niihin tutustutaan. Mikään ei korvaa sitä kokemusta, kun kerran on jossakin lentopaikalla käynyt, kun sitten, että lukee kirjoista ja katsoo kuvia. Näin se vaan menee. Kiitos, kun katsoit videon loppuun asti. Tosi hyvä kysymys seuraajalta. Laittakaa lisää kysymyksiä. Ehkä kuonaa video tulee jossakin vaiheessa loppuvuotta. Katsotaan, miten ehditään tekemään. Mutta joka tapauksessa kiitos tästä. Palataan taas asiaan. Morjens!